Ja seuraavana lähtee Klaipit Saika, Reetta Kangaslampi, myös Tamskissa, 32 Niki, 34 Onni, 35 Kipinä, 37 Minka valmistautuu listan mukaan, 33 ja 36 on sieltä välistä pois. Merikolmissa kärjessä edelleen Väyrysen Jonna ja Hippo. Heistä Reppan Sekune on jäänyt Pinni ja Noora Haapamäki kolmantena. Nollalla on Ronier Janne Marjanen. 159, 160, 161 tonne radalle päin ja pikkusen nopea. Eli Mediradalle 159 Tikoa huudellaan, 161 Leni valmistautuu, 162 Keira.